Morjes, morjes. Kiva, kun tulit kanavalle. Luetaan jälleen vähän rock-lehteä vuodelta 1987. Tällä kertaa suosikkia. Pitemmittä puheitta, eli suosikki 4B vuodelta 1987. Ja tämä B-numero, täällä lukeekin, niin Extra. Eli itse päälehden lisäksi, kun levikki oli niin kovaa silloin 80-luvulla, niin Jyrki Hämäläinen päätti ruveta julkaisemaan myös tämmöistä extranumeroita välissä. Hiukan tämä poikkeaa siitä itse pääsuosikista lähinnä sikäli, että tässä ei ole mitään niin kuin semmoisia suosikkilehden vakipalstoja, ei ole mitään näitä karvapääkallerioita tai niin, ei ole mitään listauksia, levymyyntejä, karvapääkallerioita, ei myöskään näitä Jammusetin ja Bees and Honeys juttuja, eikä myöskään levyarvosteluja. Mutta aika paljon tässä on kuitenkin luettavaa, paljon bändijuttuja, haastatteluja. Käydään katsomassa, kalpeneeko B-numero päänumeroiden rinnalla. Suosikki 4B-numero vuodelta 1987 ja tämähän on aika jännää silleen, että suosikin levikki oli niinkin suurta, että sitten ruvettiin tekemään tämmöistä B-numeroa väliin, mikä täällä lukee Extra ja sitten, no joo, jos tätä kantta katsoo, niin ensimmäisenä tulee mieleen, että tässä on nyt sitten tämä suosikin tyylikäs logo, mikä yleensä on ollut, niin se on korvattu tuommoisella aika tympeällä, tylsällä jutulla. En tiedä, oliko sitten tarkoitus, että tämä B-numero nimenomaan, B-hän tarkoittaa, että tämä on jotenkin vähän kevyempi numero verrattuna niihin päänumeroihin, mutta kyllä mulla on sellainen muistikuva, että nämä ihan täyttä tavaraa, nämä lehdet oli, saattoi olla, että ne on ollut vähän ohkaisempia, mutta se just kertoo siitä, että kysyntää oli niin paljon, niin oli varaa ruveta tekemään tämmöistäkin. Ja aika paljon tähän on kanteen tyypätty tavaraa, noin niin kuin ehkä vähän liikaakin. Tässä nyt kerrotaan melkein niin kuin kaikesta, noin niin kuin markkinoinnillisesti, niin ei ehkä järkevintä. Juu, kyllä minä tiedän, mä oon käynyt Loimaan ammattiinstituutin markkinointilinjalta, olen valmistunut vuonna 1994, niin on mulla varaa puhua tämmöisistä asioista. Mutta joo, jos lähdetään katsoa, niin tässä on pääjuttuna tämä Mötley Cruen hurja paluu. Sitten tosi mielenkiintoinen on tämä, että tässä on Rockin kauniit pojat sen ajan John Bon Jovi ja Joey Tempest laitettu molemmille 20 kuumaa kysymystä molemmille. Sitten kevään uudet prätkät kyydissä Sakke ja Mato, eli Slippareiden Sakke Järvenpää ja Mato Valtonen on sitten testanneet jotain uusia prätkiä. Sitten on tyttöbändeistä juttua Ilona Bangles, Eva Dahlgren ja Footsbox, mikä ikinä lieneekään. Mampa-keikalla uusia kotimaisia esiteltyjä, ja täällä vähän niin kuin nurkassa piilossa niin vielä Motorhead. Ostin tämän lehden tuolta, katsotaan, tämä oli Kaarinan Ykköstien kirpputorilta. Maksoin tästä 7 €, mikä oli mun mielestä ihan kohtuullista, koska se, mikä tästä lehdestä tekee vielä upea, niin täällä on nämä julisteet, Mötley Cruen Eurythmicsin julisteet, niin nämä on täällä lehden sisällä vielä tallella. Muistan tämän mötiköiden julisteen kyllä, mikä on, mutta oli varmaan seinälläkin itselläkin, mutta mä luulen, että mä jätän nämä tänne, koska tämä on niin harvinaista herkkua, että lehden sisällä on vielä julisteet niitattuna kiinni. Mutta lähdetään katsomaan, miltä näytti siis suosikin 4B-numero vuodelta 1987, myyty keväällä huhti-toukokuussa. Hinta 12 markkaa. Täältä tulee ensimmäisenä tämä niin sanottu pääkirjoitus, missä sitten Mötley Crue on palannut. USA:n länsirannikon glamour-kakarat ovat osoittaneet epäilijöille olevansa edelleen merkittävä rockryhmä.
erilaiset sekoilut, puheet mafiamanagereista ja oikeudenkäynnit ja skandaalit ovat lisänneet tsemppiä ja saaneet Vince Neilin ja kumppanit tekemään hurjan paluun suoraan huipulle. Toi on hauska, että tässä painotetaan tätä hurja-sanaa, hurja paluu, hurja. Tässähän eletään 87 vuotta, niin Mötley Crüeltä on tainnut ilmestyä sitten ja onkin ilmestynyt Girls, Girls, Girls-levy. Hurja paluu, joo. Sisällysluettelua, joo, ei käydä sitä enempää läpi, koska mehän tässä lukastaan koko lehti. Jyrki Hämäläinen päätoimittaja ja Päivi Väänänen toimitussihteeri. Se, mikä tässä nyt pani tässäkin lehdessä, kun lueskelin niin Päivi Väänänen, Heidi Kärkkäinen toimittajana, ketä tässä on, niin tässä on paljon naistekijöitä, mikä antaa sitten justiinsa tälle tämmöisen ilmeen, mikä on aivan loistavaa, että Hämäläinen on antanut näille taitaville naistoimittajille vapaat kädet tehdä lehteä, mutta sitten se lähtee tällä upealla kuvituksella kyllä. Tämä on Arlette Vereke, kuka oli suosikin tämmöinen USAn kirjeenvaihtajajuttujen tekijä, niin hänen juttuunsa sitten Mötley Crüestä, ja tässä uutta albumia tehtäessä Nikki hyöri studiossa myös tuottajana. Girls, Girls, Girlsin hän on tuottanut Tom Werman. Ja jotenkin jännä lukea sen jo niin kuin tästä Aikalaislehdestä se, että Nikki Sixx on jo silloin maininnut. Muistaakseni Nikki Sixxiä ei kyllä tuottajana levyn kannessa mainita, mutta myöhemminhän Nikki Sixx on kritisoinut tätä Tom Wermania, että se herra laiskotteli siellä studiossa ja hän tuotti esimerkiksi Vincen lauluosuudet. Mä en vaan muistanut, että hän on jo maininnut asiasta silloin levyn ilmestymisen aikoihin. Tom Werman hän on jännä tuottaja siitä, että hän on tuottanut useamman tämmöisen 80-luvun heavy hard rock -yhtyeen sen menestyneimmät levyt, ja aika monet on sitten myöhemmin ruvenneet haukkumaan ja mollaamaan herran tuotantotapoja, mikä on mun mielestä aivan turhaa, mutta esimerkiksi Dee Snider on haukkunut Tom Wermania, koska hänen mielestään Tom Werman pilasi sitten Stay Hungryn soundit ja Twisted Sister meni niin älyttömyyksiin sitten, että he levyttivät sitten Stay Hungryn uudelleen nimellä Still Hungry ja sellaisilla soundeilla, kuin heidän mielestään se olisi pitänyt olla. Tämähän on aivan niin kuin naurettavaa tuommoinen jälkijättöinen, ja varsinkin mä ymmärtäisin, jos levyt olisi flopannut ja muuta, mutta kun nämä on bändien niin kuin platinamyynteihin yltäneitä levyjä. Mutta joo. Komeita kuvia, komeen näköinen bändi oli tuohon aikaan Mötley Crüe. En sano mitään nykypäivän Mötley Crüestä. Pitkä juttu täällä on. Vince Neilia haastatellaan, jos otan, en aja. Täällä ehkä käydään läpi. Ei muuten mainita Ratslea eikä Hanoi Rocksia missään kohtaa, mutta auto-onnettomuus mainitaan ja Vince sanoo täällä lopussa, että kysytään, että kiusaako sinua se, että lehdet kirjoittavat siitä vieläkin? Kyllä, koska se tapahtui 3 vuotta sitten. Siitä on jo pitkä aika, olen maksanut kaikki korvaukset ja istunut vankilassa. Se kuuluu menneisyyteen, enkä voi tehdä mitään muuttaakseni sitä. Se pitää kyllä paikkansa, että ei hän voinut mitään tehdä muuttaakseen sitä, mutta kyllähän Vince Neil joutuu tuosta asiasta niin kuin puhumaan. Tai kuulemaan ainakin niin koko loppuikänsä, että 3 vuotta on aika lyhyt aika sitten ollut kuitenkin. Ikävä onnettomuus, missä niin kuin sanotaanko, että kaikki oli yhtä sekaisin. Että tietysti se, että Vince nousi siihen rattiin, niin se oli se viimeinen virhe, mutta joo. Kovin täällä Vince Neil kertoo siitä, että hän halusi näytellä enemmän leffoissa ja muissa, ja häntä on pyydettykin kaikennäköisiä elokuvia, hän halusi ohjata myöskin kaikennäköistä, ja no tuossa vaiheessa tietysti kaverilla on kyllä ollut vain taivas rajana, että no
hyvä, että tyytyy rock-laulamaan. En mä tiedä, olisinko mä halunnut nähdä Vincent Neilin ohjaamia elokuvia. Tuskin. Sitten tulee 20 kysymystä Joey Tempestille. Hienolla otsikolla Juise Leskinen on nasta. Joakim Larsson oikealta nimeltään, enpä muistanut sellaistakaan. Poika, jonka seurassa viihdyt. Hassu kysymys. Ki Marcello. Onko nämä kysymykset? Tässä ei lue toimittajaa. PV, Päivi Väänänen. No niin, nämä on ihan suomalaisen toimittajan keksimiä kysymyksiä. Oletko koskaan ollut pidätettynä? En. Poltatko tupakkaa? En. Juotko viinaa? Harvoin, joskus olutta. Melkoinen ihanne vävy. Tunnetko suomalaista rockia? Ainakin Hanoi Rocksin ja Juise Leskisen, jonka näin festareilla Suomessa. Nasta-tyyppi. Joo, olisi ollut hienoa olla kärpäsenä katossa näkemässä, kun Joey Tempest ja Juise Leskinen juttelevat. Sitten tulee yhtäkkiä tänne väliin tämmöinen Zeus Mattilan tekemä Motorhead-juttu, mikä ei vaikuta yhtään suosikkimaiselta jutulta ainakaan 80-luvun. Ja tämä on enemmän melkein tämmöinen soundimainen juttu, mutta tämä on jotenkin tämmöinen opettava juttu. Ihan kun tässä haluttaisiin kertoa nuorisolle, mikä on Motorhead, käydään Motorheadin uraa läpi. Ja no, aivan mahtavaa. Eihän aina kun Motorheadista kirjoitetaan, niin onhan se hieno juttu. Ja tietysti jos ajatellaan, niin eihän tuohon aikaan niin oikein tämmöistä rock-tietoa tänä päivänä on niin helppo, kun menee vaan nettiin ja kirjoittaa hakukoneeseen sinne, mitä haluaa etsiä, niin tietoa löytyy mistä tahansa, niin tuohon aikaan se oli vähän hankalampaa, niin kyllähän tämmöiset jututkin olivat arvossaan. Ja varsinkin niin kuin Zeus Mattilan kirjoittamana, kuka niin kuin tiesi Motorheadista kaiken mahdollisen. Nämä veitikatko maailman ilkein yhtye lukee kuvaan täällä reunassa. Kyllä vaan. Sitten alkaa tämä, teksti Viroi Valli, kuvat Päivi Väänänen. Kovia suosikin toimittajia, mutta Ilona itse asiassa bändinä, tamperelaisyhtye Ilona, miten sitten jonkun aikaa kovin niin kuin sinne Popeda ja Eppu Normaalin väliin kiilattiin tamperelaisena naisversiona, niin ei kyllä munhun tehnyt ikinä mitään vaikutusta musiikillisesti, eikä oikein muutenkaan, että joo, bändi kuin ei lukka, no en tiedä. Mun iski vasta sitten myöhemmin, kun Tarharyhmä tuli, niin se oli kovaa kamaa. Ei nämä niinkään. Tietysti Toni oli taitava muusikko ja kitaristi kaikin puolin, mutta hip hurraa. Sitten jatkuu Heidi Kärkkäinen, mahtava toimittaja suosikissa, Bangles, Eva Dahlgrenista juttua. Kyllä, niin kuin hämäläiselle täytyy hattua nostaa, että se on niin kuin antanut näiden naistoimittajien tehdä näitä haluamia juttuja ja nostanut tätä naiset rockissa, niin ei ollut vielä 80-luvullakaan mikään päivänselvä juttu. Ja sitten kun puhuttiin kuitenkin naisrockista ja muista, tänä päivänä ehkä puhutaan, vaikka olisi naispuolinenkin esiintyjä, niin ei käytetä aina sitä naisteemaa ihan miespuolisista bändeistäkään sanota, että miesrokkarit. Näistä sanottiin silloin 80-luvulta, että naisrokkarit, mutta jossain kohtaahan se tietysti se täytyy se esimarssi ja tasa-arvo tehdä. Mutta tänä päivänä harvemmin onneksi toivottavasti niin esimerkiksi Maija Vilkkumaasta sanotaan, että naisrokkari, että sanotaan vaan, että rokkari. Se on parempi. Sitten on tämä Fudgebox, mikä ei sano mulle mitään. No, näyttää 80-luvulta. Varmaan kuulostaakin. Uudet komeetat. Suosikissa oli kyllä hienoa sekin, että jos ajattelee, että se on Valtavirta-lehti ollut, niin sitten tehnyt uusistakin bändeistä
juttuja. Miljoonas Sade on ollut uusi bändi, eli mä oon lapsuuden sankarille tullut, ja sitten on Aki Sirkessalon Giddy Ups. Alkukevääksi kaavailut maaseutukeikat Per Kyntin kanssa eivät toteutuneet, mutta kova ennakkomaine on poikinut Giddy Upsille kesäksi festivaaliesiintymisiä. Ja sitten on Electric Blue, Becky Sue and the Revolution from Mars. Mä muistan joitakin biisejä ja jonkun videonkin nähneeni telkkarissa. Olisiko jossain Rockstopissa tullut tai jotain. Ja aika räyhäkästä meininkiä oli. Melkoinen nimihirviö bändillä. Bändin debyyttilevy on 8 kappaleen 10-tuumainen LP You Say You Want a Revolution. Mitä muuta outoa tässä joukkiossa on? Ei meissä ole mitään outoa, ei edes nimi tai levymuoto. No, kyllähän siinä on sitten haettu vähän semmoista erikoisuutta, jos on noin pitkä nimi ja sitten levykin julkaistaan 10-tuumaisena, mutta no, täällä sanoo, että bändi hehkuttaa Iggy Popin Stoogesia, jonka Raw Power-kiekkoa soitettiin studiossa äänittäjälle malliksi täydellä teholla korvalappustereoista. Eli aika hyvä. Täytyykin ottaa Electric Becky Sue and the Revolution from Mars uudelleen kuunteluun. Sitten tulee tämä Mato ja Sakke, on täällä Dipolin moottoripyörä 87-näyttelyssä, MP-näyttelyssä. Mä en näistä oikein tiedä enkä perustakaan, mutta viivytään tässä nyt hieman pitempään. Mä luulen, että esimerkiksi toi kaverikanava Lars Dube saattaa arvostaa näitä prätkäjuttuja, niin katsellaan nyt, mitä tästä sitten löytyy. Mä en ole ikinä ollut mikään niinku prätkäintoilija. Ei mulla ollut nuorena edes mopoa. Muilla oli, mutta mulla ei. Mutta joo. No, tässä on tämmöinen Honda QR50 Maton kantaa kainalossa. Sitten tulee Kawasakin 500 Eliminator. Tämä on näyttelyn namu, sopii hyvin kimmoillekin sekä värinsä että ajettavuutensa vuoksi. Tämä on niin nätti, että sen kanssa voisi mennä vaikka nukkumaan. Okei. No. Yamaha XV1000. Selvä. Sitten jatkuu, mitäs täällä tulee, Harrikka 750, aito Harrikka vuosimallia 1950, kyydissä tosin pullakuskit eikä jet-toppi. Mulla on sellainen muistikuva, että Mato ja Sakke, niin niillähän oli jotain Harrikka maahantuontia, että ne lähti siihen bisnekseen itsekin mukaan. Tässä on muuten Mato ja Sakke, niin vaikka ne olisi liippareita vielä, niin niillä on jo nämä Leningrad-kaupoissa tötterötukat. Sitten on poliisimoottoripyörä, Bemari. Tämä Bemari on 1000-kuutioinen ja 90 hevosvoimainen pyörä, jonka huippunopeus on 200 kilometriä tunnissa. Poliisilla on käytössään 60-70 prätkää, joista suurin osa valkoisia Bemareita. Poliisiprätkien varustuksiin kuuluu muun muassa hälytysvalot ja torvet, radiopuhelimet, kamerat ja käsiraudat. Noniin. Semmoista. Sitten uusia komeettoja, uusia bändejä jatkuu 4 ruusua, Ilkka Alanko 17V. Oho. Aika jännä. Talouskukkaro oli muuten se, joo tässäkin mainitaan se bändi, mikä oli nimenä ennen kuin muuttuivat 4 ruusuksi. Sitten on tämä Julisteväli, sittenhän täällä on Bogartin Johnny Gustafsson, upea turkulaismuusikko, joka oli muuten muita Bogartin jätkiä pikkasen vanhempi. Ja mä silloin aikoinaan 80-luvulla itse ihmettelin, kun sillä ei ollut sellaista samanlaista hienoa 80-luvun lettiä kuin muilla, mutta Johnnylla oli jo sen verran pitkä muusikoura taustalla, että upeata, että lähti Bogartiin silleen, joskus se käytiin sitä suikkaa tuossa, mutta
oli sen verran elämänkokemusta enemmän, niin että piti oman linjansa. Ja tämähän oli Bogartille tämä Valion maitokampanja aika tuottoisa noin niin kuin rahallisesti, että siihen kannatti lähteä. Tässä on nähtävästi ollut sitten jokaista bändin jäsenestä tämmöinen aukeama, minkä on saanut kerätä seinälle. Ja tässä meikäläisellä on Johnny. Sitten myöhemminhän Ben Johnson ryhtyi mainostamaan maitoa vai ei, kun se oli jo aikaisemmin. No, joka tapauksessa tervehenkiset nuoret miehet mainostaa maitoa. Mambasta juttua. En ole ikinä hurahtanut oikein Mambaan. Monesta porilaisyhtyeestä kyllä pidän, mutta Mamba nyt, jos se radiossa soi, niin on ne alkuaikojen biisit ihan näppäriä sanotuksellisesti, mutta siinähän se sitten. Mutta sittenhän paukahtaa. Tulee väriä huomattavasti enemmän. Se on David Lee Rodin debyyttilevyn jälkeen nähtävästi. Tässä on haastateltu rumpali Greg Bissonettia ja Dave sanoo, missä mennään, mutta rumpali määrää tahdin. Tämähän oli kyllä aikamoinen superyhtye kaikin puolin. Tietysti toi Steve Vain saaminen kitaraan oli upeeta, mutta sitten loppujen lopuksi kyllä tulokset jäi vähän laihommiksi. Levyt on ihan jees, mutta se, niin kuin sinkkubiisit, jos ajattelee eka levykin, Yankee Rose on aivan loistava ja se kanssakäyminen niin kuin Steve Vain ja David Lee Rothin välillä siinä biisissä, niin onhan se upeata, mutta kyllä se olisi ehkä kaivannut sitten enemmän semmoisia vahvoja ulkopuolisia biisinkirjoittajia. Meillä on liikaa semmoista täytematskua ja jos ajatellaan niin kyllä musiikillisesti Van Halen sitten jälkeenpäin tälle jälkiviisaasti sanottuna, niin veti pitemmän korren. Toki Dave oli näyttävämpi ja kaikin puolin niin kuin kimaltelevampi stara, mutta no, alkuun meikäläinenkin ajatteli, kun näki ensimmäisen kerran, kun Sammy Hagar oli Van Halenin nokilla, että mitä hemmettiä, mutta kyllä tämä Daven niin kuin ura musiikillisesti jäi ehkä kaikkein silleen niin kuin, paljon hyvää siellä on, mutta valitettavasti niin se kaikissa levyissä niin ei ole semmoista ihan täyttä timangin kokonaishyvää levyä. Sääli. Ja en nyt oikeastaan viittisi sanoa tämän päivän, kun noita tulee tuolla feedissä, Facebookissakin vastaan näitä Daven tämän päivän esiintymisiä, niin se on vähän sama kuin Scorpionsin Klaus Mainea katsoo, niin kyllähän sitä niin kuin omankin ikääntymisensä tajuaa siinä ohessa, että rockista nyt on tullut aikalaista niin kuin aikamoista eläkemusiikkia, että niin sen kai kuuluu mennäkin sitten, että, mutta eihän noi artistit osaa lopettaa ennen kuin delaavat ja sanotaan, että 80 rokkari ei enää lavalla ehkä ole kaikkein parhaimmillaan. No, oli aikoja, että ihmeteltiin rollareita, kun ne oli yli 40, että kuin noin vanhat äijät voi enää rokata. Elämä Daven bändissä on yhtä juhlaa, se on ollut varmaan totta. Sitten tulee joku Nick Kamen, vaatteet pois levyttämään. Nick Kamen ei sano mulle mitään. Okei, joku tyyppi, jonka on esiintynyt Madonnan Open Your Heart-videolla ja sen jälkeen lähtenyt tekemään sitten omaa musaa. Ehkä mun ei tarvitse tietää Nick Kamenista vai... Nikiä on sanottu uuden sukupolven Elvikseksi ja hänessä on kieltämättä tiettyä samannäköisyyttä Elviksen kanssa just. Sitten Coca-Colaa, mahtavaa, kokista mainostetaan. Jos pitää valita kokis ja Pepsi, niin totta kai kokis on se ykkönen. Sinne voitte kommentteihin kirjoittaa kokis vai Pepsi. Mä annan ääneni kokikselle. Pitäisikö tehdä semmoinen jakso, missä käydään läpi? No joo.
kokis vai Pepsi. Kokis vai Pepsi, kahden suora. Ei tehdä semmoista. Straight to Hell, Sid ja Nancy-elokuvan ohjaajan Alex Coxin uusin teos Straight to Hell. Sid ja Nancy-elokuva teki kyllä itseeni suuren vaikutuksen silloin, kun sen näin ensimmäisen, toisen ja kolmannenkin kerran varmaan. Ja sitä kautta löysin sitten Sex Pistolsin siinä 18-vuotiaana ja enemmänkin tutustuin punkkiin, vaikka elettiin jo 80-luvun loppua, mutta tämmöistä Straight to Hell-elokuvaa en muista. Tässä näyttää nyt sitten olleen kaikennäköistä rockiukkoa, Joe Strummeria, no okei, Grace Jones ei ole rockiukko, mutta rockaria mukana. Rocktähtilauma filmasi elokuvaa aavikon kuumuudessa 3 viikkoa. Pizza ja ketsuppiverta kului. Miten mä en tämmöistä elokuvaa muista? No, kirjoittakaa sitten, että jos on hyvä leffa, kannattaako tutustua Straight to Hell. Joe Strummer on ollut ainakin osissa. Sitten tulee hittibiisien sanotuksia, on voinut laulaa mukana. Täällä on Ai Living on a Prayeria on ja Iggy Popin Real Wild Child. Iggy Popin Real Wild Child on varmaan ensimmäinen juttu, mitä mä oon Iggy Popia kuullut koskaan ja sitä kautta ihastuin. Ja mä menin heti ton kuultua, niin varmaan se videon näin jossain, niin heti ostamaan sen bla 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 levy, mikä sitten oli silloin kuitenkin, kun se on semmoista, David Bowiehan on ollut tekemässä sitä, niin sehän on semmoista ihan David Bowie ja Iggy Popin vetämänä, niin se oli hirveä pettymys sitten se koko levy. Kyllä nyt on oppinut sitä vanhemmiten arvostamaan, ei nyt suosikki Iggy Pop-levy vieläkään, mutta se oli sellainen portti Iggy Popin maailmaan ja onneksi sitä kautta sitten löysin Stoogesit ja Iggy Popin vähän niin kuin rokkaavammatkin jutut. Springsteenin War, kova biisi. Bang Leslie ja Walk Like a Egyptian, näitä on ollut sitten mukava jollottaa laulaa mukana. Sitten tässä on aina, suosikissa oli näitä muotijuttuja, niin tämä voidaan laskea ehkä semmoiseksi. Tässä näyttää olevan nyt tämmöisiä takkimaalauksia. Nämä on jotain niin kuin ruiskumaaleilla tehtyjä takin selkämyksiä, nahkatakin selkään. Kova juttu, Euroopan uusi villitys. Joo, selvä juttu. Sitten on taisteluparin Michael Brandon, eli taistelupari Dempsey and Makepeace oli muuten kova sarja. Tämmöinen nopea, lyhyt pikahaastattelu täällä kaikkien mainoksien ja tilauskuponkien välissä. Mä en muista Dempsey ja Makepeacea, eli taisteluparisarjaa. Mä tykkäsin kyllä siitä kovin, mutta en ole nähnyt sitä missään sen jälkeen, enkä muista nähneeni missään, niin kuin, että olisi DVDlle julkaistu tai muutakaan. Se on jännää, tiettyjä juttuja uusitaan kyllä ahkeraan, mutta olisi ehkä kiva nähdä, niin kuin Yle voisi uusia ehkä ja Maikkari, niin no taisteluparin ja sitten Hill Street Bluesia olisi kiva katsoa pitkästä aikaa ja muuta, mutta no, voi olla, että aika kultaa muistot ja on parempi, ettei niitä katso uudestaan, mutta oli kyllä kova sarja. Mitäs Michael Brandon sanoo? Lempijuoma, champagne, viini ja englantilainen olut, eli aika kova kukkimies ollut. Sitten tulee tämä 20 kysymystä Jon Bon Joville. Anna palaa, Frank. Se on kyllä tässä lehdessä ehkä niin kuin toimituksellinen moka, että missä se nyt ikinä olikaan se. Nyt täällä ihan alkupäässä. Nämä olisi pitänyt kyllä laittaa niin kuin vierekkäin nämä jutut, koska tässä on niin kuin Joey Tempestille samat kysymykset kuin Jon Bon Joville. Ne olisi pitänyt olla samalla aukeamalla, se olisi ollut paljon mielenkiintoisempaa. Nyt ne on niin kuin eri puolilla lehtiä. Moka. Joo, mutta jos luki siinä Joey Tempestin jutussa oli kysymys, että poika, jonka seurassa viihdytti, ja Joey Tempest sanoi, että Guy Marcello, niin Jon Bon Jovi vastaa sitten, että
Richie Sambora, että aika samanmoiset kysymykset. Oletko koskaan ollut pidätettynä kahdesti, poltatko tupakkaa, en, juotko viinaa, tykkään bailaamisesta. Aha, eli juo viinaa. Ikimuistoisin keikka, kun soitimme Zetsetopin lämmittelybändinä ollessamme vielä täysin tuntematon uusi bändi. Asso. Tunnetko suomalaista rockia? Eikös Hanoi Rocks ollut Suomesta? Okei, Hanoi Rocks jälleen mainittu. Mutta Jon Bon Jovi ei muista Juise Leskistä. Mikä on ilkein asia, mitä sinusta on kirjoitettu? Eräs ruotsalaislehti väitti minua valehtelijaksi, kun sanoin, että en tunne Europea. No niin, entistä enemmän tämä, niin kuin tässä mainitaan tämä Europe, niin pitäisi olla se 20 kysymystä Joey Tempestille tässä vieressä. On muuten melkoinen könsikäs poreammekuva. Pitäisikö tätä nyt pitää tässä vähän pitempään näytillä, koska mä katsoin mun YouTube-kanavan tilastoja ja huomasin, että, tai olen mä nyt huomannut sen pitemmän aikaakin jo, että mun katsojakunta koostuu 45-65-vuotiaista miehistä. Naisia on lähes 0% katsojina. Et jos mä nyt tätä Jon Bon Jovin kuvaa tässä zoomautan pitempään, niin tulisikohan tänne kanavalle enemmän naistilaajia, houkutellaan niitä. Toisaalta tässä saattaa olla se vaara, että ne 45-65-vuotiaat miehetkin häipyy täältä, kun mä tätä Rintakarvan Jovia tässä on muuten kivasti houkuttelevasti varpaakki tuolla esillä. Jovista tuli mieleen, muistan aina lukioaikoina, Pauliina oli rinnakkaisluokalla ja Pauliinan äiti oli töissä, en nyt muista oliko Viking Linella vai Silja Linella jommassa kummassa, niin kuulin sitten Pauliinan kautta, että Bon Jovi oli silloin, se on varmaan sitten ollut toi Fahrenheit-levyn aikoina, koska kyllä ne sitten Slipperiven vetin aikoina matkustivat jollain muulla, niin se on pakko olla, silloinhan ne esiintyi Kulttuuritalolla Helsingissä, niin sanoo, että Bon Jovi tuli Ruotsista, niin bändijätkät tuli Ruotsin laivalla normiristeilyvälin tänne Suomen puolelle. Aika kova olisi kyllä nähdä Richie Sambora ja Jon Bon Jovi siellä laivan pupissa. Mulla on kyllä ollut vastaava kokemus, oli Menneisyyden vangit oli esiintymässä Ruotsin laivalla ja satuin sitten olemaan siellä pupin puolella ja niillä oli Featuring, Pate Mustajärvi oli sitten vetämässä Menneisyyden vankien kanssa laivalla pari biisiä ja sitten seuraavana päivänä pupin puolella niin oli Freeman ja Pate oli siinä pupissa ja siinä baaritiskillä sitten kun Pate kävi juotavaa hakemassa lisää, niin oli semmoinen melko laitamyöteisessä oleva suomalaismies, joka tuli sitten taputtamaan Mustajärveä olalle ja kehumaan ja sanoi näillä sanoilla, että terve Pete, että sä olet Pete ollut aina mun suosikkilaulajia, että jumalauta sä oot Pete kova. Oli aika ikimuistoista nähdä Peten eli Paten ilme, mutta hyvin hän jaksoi sitten tätä känniörisiä, että oli varmaan tottunut vastaaviin tilanteisiin. No joo, mutta nyt on tarpeeksi kauan ollut tämä Jon Bon Jovin kuva tässä houkuttelemassa naistilaajia. Kirjeenvaihtopalsta. Hän oli suosittu ja tässä on muuten näköjään kaikki jotain ulkolaisia kirjeenvaihtokavereita. Minäpä otan ihan summamutikassa tosta kirjeenvaihtokaverin itselleni. Abdergader Balmir, 24-vuotias poika. Mistä? Algeriasta. No, sille pitää kirjoittaa sitten varmaan. Tai sitten tuolta Dimitris Pabourdinos Kreikasta, 25-vuotias poika. Kaikki jotain poikia. No, en mä nyt setämiehenä voi lähteä tuommoiseen touhuun, unohdetaan se. Valkokankaan uudet valttikortit, eli Rupert Everett, Tom Hanks ja Nicolas Cage. Märkäkorvia on ollut nähtävästi näyttelijöinä, mutta kyllähän näistä kaikista jotain tuli.
monipuolisesti leffajuttuakin tehty. Ehkä itseä nyt ajateltuna, niin Nicolas Cage näistä itselle se merkittävin on. Ja sitten on viimeinen aukeama ja tännehän on tällätty sitten vielä urheiluakin, kaikille jotain. Mitsku Wienistä. Huhtikuun 17. päivä pyörähtää käyntiin jääkiekon MM-kisat Itävallan Wienissä. Suomalaiset kiekkofanit odottavat taas kerran mitalia, jota emme ole vielä kertaakaan onnistuneet kahmaisemaan. Jaa. En muista, miten Wienissä kävi vuonna 1987, mutta ei tainnut Mitskua tulla. Jos te muistatte, niin laittakaa kommentteihin. Sitten tässä on, että näitä tyyppejä kannattaa seurata sitten MM-kisoissa. Kari Jalonen, Timo Jutila, Kari Laitinen ja Jari Torkki, kaikki kovia varmaan, mutta itselle Jalonen tietysti on tuttu ja Jutila. Mä en ole mikään fanaattinen urheilun seuraaja, mutta 87 on kuitenkin aika pitkä matka ollut vielä 95 Never Forgettiin. Joo, semmonen. Takasivulla vielä mainosta Heavy Glam Megastar-lehdestä. Tässä oli paljon julisteita muistaakseni. Joo, Superlux-julisteet, Top Hot-uutiset ja mageimmat megatahdet Megastar. Semmonen. Suosikki numero 4B 1987. Ei tämä miltään B:ltä vaikuttanut. Kyllä tässä oli paljon hyvännäköistä ja paljon luettavaa matskua. Että kaikin puolin niin kuin vakaasti tehtyä toimitustyötä ja upeita juttuja. Ja suurin osa jutuista, jos ajattelee, niin oli kuitenkin niin kuin suomalaisen toimituskunnan tekemää. Että isot pisteet siitä. Kiitos kun katsoit. Oli mukava lueskella taas yhdessä. Jatketaan juttuja ja mukavaa kevättä sinne puolin.